Hei, tervetuloa! Jos et ole katsonut esittelyvideotamme tarotkorteilla meditointiin, katsothan sen ensin. Tämä video sisältää opastuksen Papitar-kortin kanssa meditoimiseen. Kuten aiemmin mainittu, voit käyttää muutamaa apuvälinettä. Kynttilää, joka on tässä meditoinnissa sininen, suitsukkeita, joiden tuoksuina jasmin, mänty tai laventeli. Musiikkina suositellaan valitsemaasi piano, viulu tai harppumusiikkia. Musiikin kesto tulisi olla 30–60 minuuttia. Tärkeämpänä osana siis Papitar-kortti. Ja se on Marcel Pakasta. Muut apuvälineet oman harkintasi mukaan. Katso siis korttia ja paina mieleesi Papitar-kortin yksityiskohdat. Papitarin asento, värit kortissa, kirja ja muut yksityiskohdat. Sulje silmäsi välillä tarkistaaksesi, että muistat kaiken kortista mahdollisimman hyvin. Kun olet mielestäsi valmis, laita musiikki soimaan, sytytä suitsuke ja kynttilä ja sulje silmäsi. Kuvittele nyt Papitar itsesi kokoiseksi. Näe kortti sen jälkeen kauempana ja vaihda nyt kortin kaksiulotteinen maisema kolmiulotteiseksi ja olet automaattisesti kortin kuvaamassa ympäristössä. Kävele sitten Papitarin luo ja astu häneen sisään. Tarkoituksena on, että sinusta tulee tuo Papitar. Katso nyt kirjaa käsissäsi. Huomaa, että kirjassa on 22 sivua, jotka ovat numeroitu 0–21. Joka sivulla on erilainen ovi. Jokainen ovi tuottaa sinulle todennäköisesti erilaisen tuntemuksen. Valitse ovi, mikä tuottaa sinulle epämiellyttävin tuntemuksen. Avaa tämä ovi ja astu sisään. Koe mitä löydät, siis oven takaa. Kun musiikki loppuu, tule takaisin ovesta, paikkaan josta aloitit, ja astu ulos Papitarista. Kirjoita ylös mahdollisimman nopeasti, mitä koit. Pyydämme tästäkin meditaatiosta lähettämään meille sähköpostilla kuvauksen, mitä koit. Tarkoituksena on tehdä julkaisu, jossa käsitellään eri ihmisten kokemusten samankaltaisuuksia heidän meditoidessa Marcel Tarot-korteilla. Kiitos kun katsoit tämän videon.